kierrokselle. Okei, sit otetaan vastaan. Otetaan. Mulla loppuu peukalo. Sieltä peukalo Raamatun kohdan väliin, mitä mun piti lukea. Toivottavasti mä löydän. Te turkulaiset asutte täällä joenvarrella. Eikö niin? Se on erittäin kuuluisa joki ja siitä puhutaan paljon. Mä itsekin olen tehnyt monta vuotta työtä Suomen suurimman joen, eli Kemijoen rannalla. Se on vähän suurempi joki kuin mitä tuo Aurajoki on, mutta joki kuin joki. Se virtaa kumpikin. Ja tuota Raamatun yksi punainen lanka on muuten joki. Minä aasin siltä, että päästään Aurajoelta Raamatun jokiin. Mooseksen kirjan toisessa luvussa, ekan kirjan toisessa luvussa, Edenistä lähti joki, joka kasteli paratiisia. Eli paratiisissa oli joki, joka sitä haarautui 4 eri osaa. Sitten kun mennään tuonne ilmestyskirjan viimeiseen lukuun, hän näytti mulle elämän veden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja Karitsin valtaistumista. Eli Raamattu alkaa joesta ja Raamattu päättyykin jokeen. Paratiisin joki ja sitten iankaikkisen elämän joki, tuo elämän veden virta. Ei se pääty tähän tämä jokisymboliikka. Itse asiassa se ei pelkästään symboliikka, se on ihan todellisuutta. Psalmi 23. Viheriäiselle niitylle hän ei ollut lepäämään virvoittavien petten tykö hän minut johdatti. Näette sen? Huikea punainen lanka, paratiisin joki, psalmi 23, virvoittavien petten joki. Ja meidän ihan kaikissa elämässäkin meillä on se ihana elämän virta siellä, jonka rannalla sitten saamme nauttia ihan kaikista elämää ja autuutta ja kaikkia hyvää. Mutta kun se ei päätty vielä tähänkään. Hesekielissä on tämä huikea luku siitä pienen pienestä purosta, joka lähtee sieltä temppelin muurin aukosta, jostakin sieltä temppelin niistä. Se lähtee se pieni puro, sitten se kasvaa suuremmaksi virraksi ja joeksi. Ensiksi siellä mennään niin pilkat vedessä, sitten kahlataan ja sitten ollaan ja uimaseltaan siinä. Se joki virta vaan kasvaa. Eli Jumalan valtakunnassa aina tämä kasvun idea. Jumalan valtakunta ei ole koskaan lätäkkö. Muista se, että sun elämä ei ole niin kuin lätäkköelämää, vaan se on kasvavan virran elämää. Ja mä oon jostakin lukenut, että nämä tutkijat on saanut selville, että avaruus laajenee kaiken aikaa. Onko joku muukin lukenut tämän kuntaan? No minkä takia avaruus laajenee? Koska Jumala ei mahdollista enää tähän. Jumala on niin valtava, että hänen avaruutensakin laajenee. Eli tämä on niin valtava merkki siitä, että Jumalan valtakunta on aina kasvava, laajeneva. Se ei tarkoita sitä, että minäkin ikään kuin olen ihan vaikka olen kuinka olen dietillä. Se ei tarkoita tätä kasvamista, mutta Jumalan valtakunta on kasvun valtakunta. Me aina kasvamme. Uskossa on aina kasvun vara. Täällä ei ole ketään sellaista ihmistä, joka ei voisi vielä kasvaa uskossa. Ja ainakin minua se ilahduttaa koko ajan. Tällä hetkellä mä uskon aika paljon asioita. Jumala tekee sitä ja Jumala tekee tätä ja mä uskon, mutta mä haluan kasvaa lisää uskossa. Amen. Haluatko sä kasvaa uskossa? Amen. Kuka ei halua kasvaa uskossa? Ei kukaan tietenkään uskalla. Hän kysyttiin tämmöistä. Mutta jos me haluamme kasvaa uskossa, niin mitä me tehdään? Me ravitsemme itseämme uskoa kasvattavilla asioilla, eikö niin? Jos sä haluat lihoa, sä syöt jäätelöä ja pullaa ja vehnäjauhoa ja kakkuja ja niin edelleen. Luonnollista, eikö niin? Sä syöt sitä, mikä kasvattaa sun vatsaasi. Tää on erittäin huono esimerkki. Mutta meillä on tästä kokemus. Älä ole syyllinen tämän asian, vaan ota tästäkin se oppi. Jos haluat kasvaa, syö sitä, mikä kasvattaa. Jos haluat uskossasi kasvaa, mitä teet? Syöt Raamattua. Eli luet Raamattua. Mutta kun se Raamattun lukeminen ei saa olla pelkkää lukemista. On paljon ihmisiä, jotka lukee Raamattua. Ja meillä on juutalaisissakin tämmöisiä rabbeja, jotka osaa vanhan testamentin alusta loppuun ihan ulkoa. Eli se on täällä. Tämä on täynnä Raamatun jakeita ja rabbit pystyy loistamaan sillä Raamatun osaamisella. Mutta kun se ei oikein riitä, että me luetaan, sun pitää syödä se. Ymmärrätkö sen eron? Sä syöt, millä tavalla sä syöt?
kun sä syöt, mä nyt tuolla pulloa jo tänään, kun sä syöt kovasti, niin otatko sä sen pullon ja nielasit sen kokonaisena mahaan, niinkö? Ei vaan, pureskelle. Ja mitä parempi kakkui, sitä enemmän sä nautit siitä, sä maistelet, makustelet. En tiedä mitä verppiä turkulaiset käyttää siinä, mutta tästä sä niin kuin nautit sen syömisestä. Ja kun oikein on kermavaahtoa tai jäätyä, niin hitaasti nauttii. Että se niin kuin valuu vähitellen tästä, ei toivottavasti henkitorveen pitkä, vaan jotenkin ruokka. Niin kuin huomatte, mä en ymmärrä näistä lääkeasioista yhtään mitään, mutta se menee vatsaan ja vatsasta se. Ei se ulostu saman tien onneksi, vaan se mikä siinä on vitamiinia sekä mikä on hivenainetta, se muuttuu lihakseksi. Ja nythän meille sanotaan, että syö paljon proteiinia, unohda sokeri. Kaikki valkoinen on myrkkyä, siis vehnäjauho, sokeri, suola. Älä näitä syö. Sait tämmöisen terveysopetuksenkin samalla. Syö proteiinia ja mitä muuta. No kuitenkin te tiedätte, mitä pitää syödä. Jotka niin kuin, mitä? Aina hiilihydraatitkin varovasti, mutta siellä on joku muukin aine mielemminkin. Mutta joka tapauksessa ei mennä siihen. Niin Raamatun lukeminen on sitä, että sä syöt ja mietit ja rukoilet. Mitä tää on mun elämässä? Sä luet sulle täysin oudon Raamatun kohdan, mitä sä et ikinä ennen muistaaksesi lukenut. Ja mietit, mitä Herra sä haluat sanoa tämän Raamatun kohdan kautta mulle. Ja sitten Raamattu alkaa avautua. Tulee semmoinen heureka, aha-elämys. Aivot niin alkaa yhtäkkiä kirkastua, huomata. Ja silmistä alkaa palaa valo. Ja sitten suusta alkaa tulla liekkiä. Ja korvista alkaa tulla kaikki maailman. Sä niin kuin alat kuulla ja nähdä ja kokea asioita. Sana tulee lihaksi. Blessing. Mutta muistatteko, missä tämä Raamattua puhutaan, että sana tuli lihaksi? Johanneksen eka luku. Sana on Jeesuksen yksi nimityksistä. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellä. Ja me näemme hänen kirkkautensa. Ja hän oli täynnä armollisuutta ja taivaan todellisuutta, näin Raamattu kertoo. Ja mitä se tarkoitti, kun sana tuli lihaksi? Mitä käytännössä tapahtui? Hän alkoi puhua ja tapahtui niin. Hän puhui terveyttä, hän puhui ruokaa. Missä hän puhui ruokaa? Ja 5 leipää, 2 kalaa. Hän siunasi. Hän, tuskin hän mumisi jotakin itsekseen. Mä luulen, että hän saattoi siunata sen ihan kunnolla. Isä, siunataan nyt tää leipä ja ruoka, leipä ja kala. Mitäkään nyt kuolempa kuin noin. Tää leipä ja kala, että kaikki nämä 5000 miestä ja niiden vaimot ja lapsetkin saa tarpeeksi. Saiko ne tarpeeksi? Ne jäi yli. Sitten tuli vielä ne 7 leipää, nekin siunattiin, ja siitäkin jäi vielä 7 varoista. Kun, mitä Jeesus sanoi, sitä oli aina enemmän kuin tarpeeksi. Ja tämä niin kuin minua siunaa, kannattaa kukaan sinut joskus oikein miettiä, että Jeesus on siis runsauden jakaja. Hän ei voi jakaa vähän. Hän on niin kuin pohjalaasti. Mä en turkulaisten, mä en tiedä kuinka missioita turkulaiset olette, mutta kun Pohjanmaalla tehdään jotakin, niin tehdään kunnolla. Priimaa kukkaa tulemaan, ei voi mitään. Ja Jeesus on ihan samalla, että kun hän tekee jotakin, se on aina priimaa. Se on aina yltäkylläistä, se on aina riittävästi, se on aina liikaa. Paljonko Kaanaan häissä tehtiin viiniä, muistatteko? Oliko se 6 ruokullista, eli noin 600 litraa. Porukat oli jo humalassa. Lisää viiniä. No meidän oikeus tämä sanoo, että hei Jeesus, hillitse nyt vähän. No kun et mä voi tälle mitään. Mä en voi tehdä niin kuin pikkusen, mä teen kunnolla. Sen kerran kun mä teen sitä kunnolla. Ja siksi psalmi 23 sanoo, minun maljani on ylitse vuotavainen. No eikö se riittäisi, kun se puolillaan? Kun sä ostat oikein kallista viiniä, jotakin satokrujaa, raskaasta kallista viiniä maksaa 20 pulloa, niin sä annat niin kuin vieraille vähän sinne pikahin pohjaan, eikö niin? Et sä niinku kaada sillä tavalla, että pöytäliinat on täynnä jotakin kallista viiniä, et? Et tietenkään. Koska kun Jeesus kantaa viiniä, naiset, siinä on pyyti teidän pestään sen jälkeen. Liinat on täynnä viiniä. Yli menee. Kaikki pikarit valuu niinku yli. Mistä mä tän tiedän? Psalmi 23. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Nämä on huikeita. Mä niin innostun näistä Raamatun kuvista, jotka meidän kielikuvien mukaan on vähän liioteltuja, eikö niin?
Jeesus ei pihistä, se ei tule hänen luonteeseensa, hänen luontonsa on tehdä paljon, tehdä kunnollista. Amen. Vaikka ihmiset olisi kuinka päissään, parempaa viiniä tilaa. Ja tätä viiniä saadaan sitten lisää, mutta siitä mä taisin puhua eilen. Mutta sitten yksi juttu, mitä me ollaan taisi eilen kai jäädä sanomatta. Puhinko mä juutalaisista häistä mitään? No niin, hyvä, kun muistut. Juutalaisissa häissä on outo tapa, mitä mä en ole missään muissa häissä nähnyt. Siellähän noin hääpari, mä en muista, onko se sulhanen vai voisi olla kumpikin, ne rikkoo sen viinipitan. Oletko sitten nähnyt elokuvissa koskaan? Häitten jälkeen, kun tää on, ne on sen nyt sen katoksen alla ja ne on ilmeisesti jo siunattu avioliittoon, niin sitten tuodaan se viinipitan, jossa rikotaan rikki. Miten ne rikkoisivat? Jalalla. Tästä se jalalla rikki. Mä yksi, oliko se viikko, kun mä mietin tätä asiaa oikein rukoilinkin, herra, mikä tämä kuva on? Mitä sä niin kun haluat viestittää tämmöisen juutalaisen tavan kautta? Koska juutalaiset on Jumalan omaisuuskansa. Heidän tavoissaan on paljon semmoista salattua symboliikkaa, minkä Jumala yksin tietää. Hän on kätkenyt sinne semmoisia asioita, mitkä avautuu vähitellen myöskin meille pakanoille, siis ei-juutalaisille. Ollaan siinä mielessä pakanoita, että me ollaan ei-juutalaisia, mutta kun ymmärrät, mistä on kysynyt. Ja mä kyselin Herralta, ja sitten jotenkin mä koin, Jumala sanoi mulle aika hurjan kuvan. Siis mä koin suorastaan, että mulle tuli hyvin herkistynyt ja tavallaan riemullinen olo. Se viinilasin rikkominen symbolisoi Jeesuksen kuolemaista. Jeesuksen ruumis rikotti ristillä. Veri vuosi ristillä, niin kuin viinipikari rikotusta viinilasista. Että tämmöisiä niin kuin meidän mielestämme, tämä on niin kuin pelkkä tapa, pelkkä traditio. Tämmöisiin traditioihin Jumala on kätkenyt hurjan paljon niin kuin symboliikkaa ja raamatullista viisautta. Ja kun sä mietit sitä, että ha-aterialla Jeesuksen ruumis rikottiin, jotta meillä olisi rauha, se Salomista oli puhe, jotta hänen morsiammensa olisi puhdas. Siis meidän sulhasemme on rikottu, jotta me olisimme puhtaita. Amen. Ja kun me mennään taivaan häihin, me mennään mukaan puhtaita. Siellä on kaikki syyllisyydet ja syntisyydet, ei niitä niin kuin enää muistaa. Jesaja sanoo muistaakseni näin, että mikään entinen ei tule mieleen. Kattokaa vaikka, lukekaa Jesaja läpi, siellä jossakin se on, en muista missä lausut, siellä se on. No tämä on mun mielestä siitäkin tärkeä asia, että me usein sanotaan, että no sitten taivaassa me ymmärretään, miksi tapahtui sitä pahaa ja tätä pahaa ja miksi naapuri alkoi ennen aikojansa ja kaikki. Taivaassa me niin ymmärretään. Ei pidä paikkaansa. Miksi? Koska ei siellä muistella, miksi naapurin Alma kuoli. Tai miksi mulla oli tämmöisiä hankaluuksia. Luuleeko sä todella, että taivassa sä istut sun kaverin kanssa ja siellä pyörittelet peukaloita, että muistatko, kun oli niin hankala. Oli sitten niin hankala. Ja ei avioliitostakaan tullut mitään. Ja oli sitä kremppaa ja oli tätä. Ja hyvänä aika. Ei sulla ole aika. Mitä me tehdään taivassa? Juhlitaan, tanssitaan, iloitaan, riemuitaan. Ja siellä pikarit on täynnä. Se ylivuotava malja psalmissa 23 on valtavaa ennustua siitä, mitä meillä on taivaassa. Ja se on viiniä, josta ei tulla humalua, paitsi humalumme rakkaudesta. Löytyykö Raamatussa tämmöinen rakkaudesta humaluminen? Mistä? Korkeaveisuus. Kannattaa muuten lukea korkeaveisuus. Koska siinä kuvataan nimenomaan seurakunnan, eli Kristuksen ja morsiusseurakunnan välistä suhdetta. Ja te näette siellä niin kuin häkellyttävän kuvan, millä tavalla sulhanen näkee meidät. Kaunis olet kaunolaisen. Niin, jotenkin niin hempeätä kieltä, että kun miehenä lukee sitä mieltä, että hetkinen, ei ainakaan minulta kolahattaa sillä tavalla niin kuin pitäisi, mutta se pitää niin kuin ymmärtää tämä seurakunta-ajattelun kautta. Mitenköhän mä tähän päädyin? No, mä aina päädyin outoihin juttuihin, mutta se palataan siihen virta-asiaan. Et kun me ollaan siellä taivaan sen elämän veden virran äärellä, me juhlimme ja nautimme ja iloitsemme ja meillä on hyvä olla. Ja tämä virta niin on se valtava yksi punaisista langosta Raamatusta ja se Hesekielin virtakin siellä oli välillä. Sitten vielä yksi virta on mainitsematta. On monta muutakin, yksi hyvin tärkeä virta siis.
paratiisin virta, jantakisen elämän kristallivirta ja Hesekielin temppelin juurelta lähtevä virta. No joo, jos puhutaan kasteesta, Jordan virtakin, kyllä, joo hyvä. No, sitten vielä yksi virta, joka kyllä tässä nyt tajuttu, kun mä sen teille sanon. Mutta sekin avautui mulle ihan vasta joku aika sitten. Johannes 7:37-38. Kuka uskoo minuun? Hänen sisimmästään on juokseva elävän veden virrat. Aattele, hänen sisimmästään on juokseva elävän veden virrat. Sun sydämestä, kun sä oot uskova ihminen, juoksee elävän veden virrat. Hurja juttu. Aattele, se elävän veden virta, joka oli paratiisissa. Se on nyt sinussa. Siis sama virta. Se, joka lähti Hesekielin kuvan temppelistä. Se sama virta, joka oli täynnä elämää, täynnä eläviä kaloja, joka rannalla oli mahtavia hedelmäpuita. Se virta on sinussa, koska se on Pyhän Hengen virta. Joka uskoo Jeesuksen saa Pyhän Hengen voiman, eli Pyhän Hengen virta. Ne on virrat. Jälleen kerran ei mikään haiseva lätäkkö. Ja me ei saada tehdä uskovaisuudesta haisevaa uskonnollisuutta. Koska sitä maailma on pullollansa. Menkää mihin tahansa maahan, niin te löydätte kaiken maailman uskonnollisuutta. Taimanin uskonnollisuus oli sitä, että siellä oli kaiken maailman pakana temppeleitä ja epäjumalan kuvia ja niiden edessä uhrattiin rahaa ja ruokaa ja tavaraa ja hautajaisissa poltettiin kaiken maailman huonekaluja omaisten mukaan sinne hautuumaan tai kuolemaan jälkeiseen elämään. Hyvin semmoista niin kuin ällöttävää, haisevaa, inhottavaa niin kuin oli näissä pakana hautajaisissa ja pakana temppeleissä. Ja uskonnollisuus on lätäkkö. Usko on elävän veden virta. Mä en tiedä, että naurajoen puhtaudesta, pystyykö sinä uimaan. Onko joku uimaa, kai sinä voi uimaa? Aina tippuu joku. Kai se ongitaan siellä ylös. Okei, en voi olla sanomatta, että tämä on kehumisen puolella. Mä olen uinut Nevajoissa Pietarissa. Keskellä Pietarin kaupunki. Kuka muu on luonut Nevajoissa? Achevo! Siis hän on luonut myöskin Nevajoissa, minusta Pietarissa. No niin, tämä tapahtui sillä tavalla, että olin työmatkalla. Olin lähetyssä Venäjätöstä vastuussa. Mä olin työmatkalla Pietarissa ja kävelin kevättalvella. Oli vielä jokin vähän jäässä. Ja kuitenkin ne kevätaurinkot, pietarilaiset, oli tullut jo ulos pelaamaan lentopalloa ja ottamaan aurinkoa sinne Pietari Paavolin linnoituksen niin kuin aurinkorinteille. Mutta oli sinne joku maalisuhti. No minä kävelen pyhäkävelyä siellä kuntoilen ja sitten tulee avanto vastaan. Tämä on avantouima. Olen harrastanut monta vuotta avantouimia. Eli arvatkaa nyt, hyvänä aika. Jos olet avantouima ja sä olet Pietarista ja ne vaivat tulee avanto vastaan, niin mitä sä teet? Vaatteet pois ja uima. Ja niin, minä sitten tein. Pikku kalsarassa sinne avantoon tai siihen ne vaivat uimaan. Ja siellä oli ystävällinen venäläinen, venäläiset on siis tavattoman ystävällisiä ihmisiä, olet ehkä huomannut. Siis se niillä on niin tyyliä niin kuin huomioida toinen ihminen. Niin siellä sitten se ystävällinen venä antoi mulle pyyhkeen, mä sain kuivata itteni ja pistää vaatteet päälle. Ja kävin sitten muina miehenä hotelliin takaisin. Ja siitä on aikaa nyt ties kuinka monta kymmentä vuotta. Sitten lähetysjärjestelmä sanoi lähetysjohtaja, että kävin muuten Nevajoissa uimassa. Se vastasi, että olikohan tuo oikein viisasta? No ei tietenkään ollut viisasta. Jos sä teet pelkästään viisaita asioita, niin tämä elämä on aika tylsää. Kannattaa tehdä joskus semmoista, joka nyt ei puitesihmissä ole ihan viisasta, niin kuin jos tulla uskoon. Se on monen mielestä täysin tyhmää. Tulla uskoon. Tai lähteä seuraamaan Jeesusta. Ja tänäkin iltana sitä on vahingossakaan yksikään, joka ei vielä seuraa Jeesusta, niin itse asiassa se on Jumalan silmissä maailman viisaan teko, sanoi, Herra, tässä mä olen, mä lähden sun seuraan. Vaikka maailma sanoi, että olikohan se oikein viisasta. Älä kuuntele, vaan lähde Jeesuksen seuraan. Tai jos sä oot uskossa kylmentynyt, niin tänä iltana sä voit uudistaa. Sanoi, Herra, tässä mä olen. Nyt on ollut vähän kuivaa ja tylsää, mutta mä hyppään vaikka Nevajokeen, jos on tarpeen. Viis siitä, mitä muut sanoo, lähetysjohtajat tai mun kaveri, mä hyppään tähän jokeen. Elämän virtaan. Mä haluan tässäkin, mutta se joki jälleen kerran. Huomatteko, miten nämä joet on tärkeitä meidän elämässä? Ei kuin joke ja menoksi. Ja
nauttimaan siitä, mitä Jumala haluaa tehdä meidän elämässä. No niin, sitten katsotaan, mitä tämä psalmi 23, missä löytyy tämä virvoittavien vetten tykö, hän minut johdattaa. Ja siellä hän virvoittaa minun sielun. Niin siellä joen varrella, pyhä hengen täyteydessä, virpeen maassa, hän voitelee minun pääni öljyyn. Ja minun maljani ylissä voitelee. Hän voitelee minun pääni öljyyn. No kun me suomalaiset voidellaan toinen toisemme öljyä, me otetaan niin pikkuinen pisara öljyä, sitten tehdään tähän tämmöinen ristimekki varovasti, ettei se öljy vaan vahingossakaan vaksahdu vaatteisiin. Se on helppo kuivata pois, kun lähtee ihmisten ilkuille, ja se on siinä. Ei kukaan Raamatussa selvitä pikkusella öljytipalla. Öljyä pistetään runsaasti. Kunnolla öljyä päät, se valuu pitkin vartaa Aaronin liepeisiin, miten se Raamattu sanookaan. No kuitenkin niin, se antaa reilusti. Ja tämä on se kuva Raamatussa jälleen kerran, kun Jumala antaa jotakin, niin hän ei pihtaa. Hän antaa sitä aina reilusti. Ja tämä on musta niin upeaa, että Jumala ei niinku koskaan ole semmoinen, että pikku liikkisen fingerbodylainen viiniä ja fingerbodylainen pisaraöljy annetaan reilusti. Minun paljani ylitse vuotavani ja minun pääni voidellaan öljyä, että sitä niin kuin riittää sitä öljyä. Et nämä on tämmöisiä symbolikuvia, oikeastaan konkreettisia kuvia siitä, että Jumala on rikastanto. Ja minua ainakin itseäni silmässä, että jos minä pyydän Jumalalta vähäsen, niin hän tuppaa antamaan vähän enemmän kuin mitä minä pyydän. Ja sitten sanotaan iloiten niin meidän Jumalan eteen, koska hän on isänä meitä rakastava, hän on rikas antaja. Ja muutenkin niin kun, meidän pitää niin lopettaa tämmöinen köyhäily. Mä en tiedä, onko tämä suomalaisten tämmöinen joku perisynti tai jopa henkivalta tämä, että me köyhäillään ja pihtaillaan ja ei minusta eikä sinustakaan oikeastaan. Tula-aja. Ehkä se on jo, ehkä historia on tuonut meidän elämään tämän tämmöisen. Pula-aika. Ja toinen, mitä mä oon miettinyt, mikä vaikuttaa meidän kansallisen identiteettimme, on piilovirttielämä. Että ei meidän tarvitse mennä kuin mitä 100 vuotta, 200 vuotta taaksepäin, kun meidän esi-isät oli piilovirtissä. Kaukana kaikesta. Pelättiin ruotsalaisia, pelättiin venäläisiä. Ne tuli ja meni kumpikin aina meidän yli, jolloin suomalaiset oli pakko paita piilovirttiin metsään, että saatiin elää rauhassa. Ja tämä ajattelu on jäänyt meidän henkivallaksi, meidän alitajuntaan. Ja edelleenkin me ollaan piilossa. Me piilottelemme uskoamme, me piilottelemme taitojamme, lahjojamme. Jos pyydetään vapaaehtoisia kahvin keittiä, en minä osaa kahvia keittää. Tai mihin tahansa, mitä pyydetään vapaaehtoisia, ei minusta ole, en minä osaa. Vaikka me osataan, me kyllä tiedetään, että me osataan, mutta meidän pitää jotenkin tuoda esiin se, ei minusta. Ja etenkin Jumalan valtakunnan työssä myöskin, jos meitä pyydetään todistamaan Jeesuksesta, niin no, en mä oikein tiedä, osaanko minä. Eilen tämä pappinen teki aika rohkean tekoon, pyysi 5 ihmistä tänne todistamaan. Mä oon iloinen siitä, että täältä löytyy 5 ihmistä. Mä tiedän, että ei se ole helppoa. Siis munhan on, Kalle ja minä ollaan ammattipuhuja, tämähän on meidän ammatti. Me mehän saadaan palkka siitä, että me puhutaan täällä. Meidän täytyykin osata puhua. Mä ymmärrän sen, joka ei koskaan joutunut yleisö eteen puhumaan, niin se on vaikeaa, mutta siitä huolimatta. Kiitos Herralle siitä, että teitte sen, mitä eilen teitte. Tulkaa esiin, älkää piilottako niitä lahjoja, mitä Jumala on teille antanut. Ei kaikki ole puhujia, joku on laulaja, joku tekee hyvää kahvia, joku osaa keittää vettä, mitä tahansa osantikaan, tee se hyvin. Ja keitä sitä vettä reilusti, niin tästä varmasti niin. Mutta sitten mennään psalmiin 92. Nämä on semmoisia psalmin kohtia, jotka minulle on ruvennut avautumaan ihan viime vuosina. Voi olla siitä, että kun Jumalan pyhä henki alkaa tehdä, on, olen antanut luvan tehdä työtään minussa, niin raamatukin alkaa avautua eri tavalla. Psalmi 92 ja 11. Tämä on yksi minun lempparikohta. Tämä on hurja. Mä muuten toisena sanaa hurja, mä huomaan, että voitte vetää ihan viivan, taas tuli sanaa hurja tai huikea. Mutta minun sarveni sinä kohotat kuin villihädän sarve. Minut voidellaan tuoreella öljyllä. Tämä on semmoinen maskuliini, tämä on niin kuin miesten jae.
kaverit, veljet, ottakaa tää. Naiset voi toki ottaa tykkää. No ottakaa tykkäätte, mutta mä haluan nyt nimenomaan rohkaista meitä miehiä myös ottamaan sen. Mä tiedän, että naiset on Jumalan valtakunnassa usein sisaret on ollut se voimatekijä. Täälläkin enemmistö taitaa olla naisia, mutta kiitos Herralle, että täällä on kuitenkin veljiäkin paikalla. Se on aina hyvä merkki. Seurakunta, missä on sekä miehiä että naisia, nuoria että aikuisia, vanhuksia ja lapsia, se on aina elävä seurakunta. Mutta mä koen kuitenkin tuossa Raamatun kohdassa, olkoonkin, että se on meille kaikille, niin erityisesti nyt niin kuin nostaa niin kuin härät. Siis härkähän on miespuolella, eikö niin? Ainakin mun biologian tuntemuksen mukaan härkä on miespuolella. Niin me saadaan niin kuin nostaa niin kuin villihärän sarvet koko olemuksemme ja sanoa, hei, tässä ei me mitään muskelimiehiä välttämättä ole hengellisesti, mutta kyllähän henki tekee miesestä voimaa. Amen. Haluan nostaa niin kuin miehet esiin. Ja tässäkin seurakunnassa veljet, nouskaa. Antakaa palaa, olkaa niin kuin pyhän hengen semmoisessa täyteydessä ja käytössä, että se villihärkä pääsee vapaaksi. Kuka se puhui siitä, kun lennet päästettiin laitumille ulos? Niin näin sitä puhuit, joo. Niin oliko se toisen vuoden, mä heräsin semmoisen kummallisuuteen Helsingissä. Siellähän on tämä Viikin koekarttama, missä on kasveihmiä. Ja joka kevät nekin päästetään ulos. Siellä on mukaan tuhansittain ihmisiä katsomassa. Mä olet, hetkinen haluaa, mitä ihmettää? Mitä te sinne menette lehmiä katsomaan? Mutta se toistui joka kevät, että siellä on en mä tiedä kuinka monta tuhatta, mutta siis tuhansittain kaupunkilaisia menee katsomaan, kun lehmät tulee ulos. Niin kuin ne olisi ikinä lehmiä nähdä. Mutta sama toistuu siis tuolla pohjoisessa. Ajatelkaa, kun villihärät päästetään vapaaksi. Jätkä, villihärät päästetään vapaaksi. Amen. Siinä on kukaan näkemistä ja katsomista ja kuulemista. Älkää jäätä istumaan tähän seurakunnan kirkon penkkiin. Saatte täälläkin istua aikana, mutta ei täällä koko ikämme istu. Täältä pitää lähteä ulos väliin, tuonne Aurajoen rantaan tai minne tahansa mennäänkin, missä on ihmisiä. Ja näytetään, että Jumala on nyt ihmeellinen Jumala, joka tekee ihmeitä meidän kautta. Amen. Amen. Tai nyt sana veljille, kyllä siskotkin saa lähteä, kyllä lehmätkin saa lähteä vapaaksi. Nyt päästettiin villihärät menemään ja nauttimaan. Ja se on mukaan nautinut, kun pääsee vapaaksi karsinassa. Ja seurakunta on ollut aivan liian pitkään karsinassa. Te, jotka olette karjatilalla joskus olleet, niin tiedätte, kuinka kurjaa se on se lehmän olla siinä samassa karsinassa oman sontansa päällä koko ajan. Siellä vedetään maito piilosta kirkkaan muuten pois ja se on siinä se itse elämä. Ja tämä on niin vähän vertauskuva siitä, että ei tule kukaan pelkästään lypsylehmä, me jotka on luultu vapauteen. Nauttimaan siitä elämästä, jonka Jumala on meille antanut. Ja tässä vapaudessa me annamme Jumalasta oikean kuvan. Olette joskus sanoneet, että onpa isänsä tullut lapsi. Tai äitinsä tullut lapsi. Nyt me otan tässä sen hengellisen kuvan, että Jumala on lapsi. Meistä täytyy voida sanoa, että onpa isänsä tullut lapsi. Eikö niin? Että niin kuin mä taisin siitäkin puhua keilua tänään, että sellainen kuin Jeesus on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Ja Jeesus oli tullut isänsä, eikö niin? Raamattu sanoi, että hän on isän Jumalan kirkkaan ja säteillä. Hän on täydellinen kuva isästä. Eli sellainen kuin Jeesus, sellainen on isä. Tai sellainen kuin isä Jumala, sellainen on Jeesus. Filippus muistaakseni sanoi tämmöisen, että Jeesus, näytä meille isä. Ja me tyydymme. Mitä Jeesus vastasi? Joo, näin kauan minä olen ollut sinun kanssa, eikä sä vieläkään tunnu kukaan isä. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Joka on nähnyt sinut, on nähnyt Jeesus. On nähnyt isän. Uskotko sinä? Tämä yhtälö, tämä sama jono menee näin. Sinä, Jeesus, isän Jumala. Koska isän Jumalan täydellinen kuva on Jeesuksessa ja Pyhän Hengen kautta Jeesuksen kuva on meissä. Jeesus asuu meissä. Tarkoittaako se sitä, että Jeesus asuu meissä vähän niin kuin kyläilee täällä, sippailee kahvia meidän kanssa? Sitäkin, muuten. Mä en tiedä, oletko koskaan tehnyt sitä, kun sä oot yksin kotona, niin teet oikein kunnollisia kahvia.
pannullinen. Ja lähden niin kuin rukoilemaan sen kahvin kanssa. Onko kukaan tehnyt tämmöistä? Hyvä kuppi kahvia, hyvä nojatuoli. Sitten siinä juot kahvia, ikään kuin, eikä mitenkään ikään kuin, vaan niin kuin rukoilet Jeesuksen kanssa. Nautit kahvia yhdessä Jeesuksen kanssa, joka on sinussa. Siis hänhän ei jää sinne keittiöön, hän tulee sun mukana sinne olohuoneeseen tai patiolle tai minne sen tahansa menetkin, niin hän kulkee sun kanssa. Ja kun sä juot kahvia, niin hän nauttii kahvia ja sä voit jutella Jeesuksen kanssa. Ihan tavallisia arkisia asioita. Et mä en oikein luota tai usko pelkästään, että Jeesus on kiinnostunut pelkästään meidän juhla-asioista. Häntä kiinnostaa myöskin, että miten sun arkeen kuuluu. Miten sä nukuit viime yöllä? Ei mennyt oikein mukavasti. Näin painajaisia ja heräsin liian aikaisin. Olisin halunnut nukkua vähän pidempään, mutta en pysty. Nyt tiedon sanat. Toinen on siellä tästä. Onko täällä ihmisiä, joilla on unettomuusvaiheita? Nostakaa se Jeesuksen käsi ylös. No niin. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Mä julistan yön rauhaa. Levon rauhaa jokaisen teidän elämään. Niin, että jo ensi yöstä lähtien sä saat nukkua, oli se sitten lyhyt tai pitkä yö, niin syvää unta, että sä aamulla heräät virkeä. Ja Jeesuksen nimessä mä käsken kaikkia painajaisia häipymään meidän niin kuin unimaailmastamme, meidän yöelämästämme pois. Jeesuksen nimessä niin kuin saatanan tuomilla painostuksilla, ahdistuksilla ei saa mitään tilaa meidän unessa, meidän yössä. Ihana lepo, salon, rauha. Semmoinen voimaantuttava. Niin kuin Raamattu sanoo, yhtä hyvin hän antaa ystävilleen heidän nukkuessaansa. Tämä on Raamattun lupaus. Ja tähän me vedotaan. Kiitos, että me saadaan vastaanottaa tämä tämmöinen Raamattun lupaus. Sinä annat meille, sinun ystävillesi, kun me nukutaan. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ottakaa vastaan. Kun lähdet illalla levolle, niin älä lähde sillä pelästyneen, kun voi hyvänä aikaa. Tuleekohan tästä nyt yhtään mitään tästäkään, että tässä on jo viikkotolkulla valvottu. Ja kun tämä ei jos vaan, kun tämä alkaa niin kuin tuoda levollisuutta sun elämään, niin iloitse siitä ja kerro, soita vaikka Kallelle, että hei, Kalle, mä nukuin muuten hyvin viime vuonna. Sillä varten muuten teillä on pappi seurakunnassa. Hän haluaa tietää, ei nyt sun koko elämä yksityiskohtia, mutta kun Jumala vastaa sun rukouksissa tai mitä seurakunnan rukoillaan sun puolesta, niin kerro sitä eteenpäin. Ja mä annan luonnollisia asioita, sun seurakuntasi pappi, joka vastaa sun hengellisestä elämästä omalta osaltaan. Hän haluaa tietää, mitä sulle kuuluu hengellisesti. Mä en halua teidän pappia taakottaa millään tavalla liikaa. Hän on ihan tarpeeksi hommia, mutta joka tapauksessa aina seka on seurakunnasta vastuussa. Hän haluaa tietää, miten seurakunta jaksaa. Ja se ei tarkoita sitä, että kun hän kysyy sinulta, että miten sinulla menee, ihan hyvin menee. Ja sinä valehtelet. Vaikka ei menisikään hyvin, niin pitää sanoa papin silmiä, että hyvin menee, ei tässä mitään hätää. Hän on kiinnostunut, minä tunnen sen verran, että olen pari päivää ollut, mutta siinä oppii tunteen tämän kaverin aika hyvin. Hän on kiinnostunut siitä, miten sinulla todella menee. Amen. Vai mitä tämä on? Yes, kyllä vaan. No niin, minä tiesin, että hän sanoi näin kyllä joka tapauksessa. Jokainen meistä, jotka ollaan seurakuntatyössä tai julistusta vastuussa, me halutaan tietää, miten Laura jaksaa. Ja ennen kaikkea Jeesus haluaa tietää. Tuo on rehellinen. Eikä sinun tarvitse tekeytyä sanoa Jeesukselle, että no, kyllä tässä pärjää, tässä on kuukausi valvottu, ettei se mitään haittaa. Mene tässä seuraavakin kuukausi ja nukutaan sitten taivaassa. Ei, et sä taivaassa nukuu. Ei, siellä on aika. Siellä ei ole aika huomioista. Siis tämä aika on niin kuin ajallinen käsite, joka johtuu siitä, että aurinko nousee, aurinko laskee. Eli aika menee tiettyä rataansa ja me voimme laskea auringon nousun laskun mukaan päiviä, vuosia, kuukausia ja niin edelleen. Mutta taivaassa ei ole mitään auringon laskua, eikä auringon nousua. Jumala on meidän aurinkomiselle, Jumala on meidän kirkkautemme. Ja muuten, niin, siellä ei muuten taivaassa ei ole varjojakaan. Miksi? Niin, koska se aurinko on niin valtavan kirkas, että niin tämä ajallinen aurinko on sen verran kuitenkin himmeä, että se luo varjoja meidän elämään, mutta kun sitä Jumalan kirkkautta on joka paikassa, niin se peittoo kaikki meidän varjommekin. Et siinä mielessä niin älä kuvittele, että taivassa saat levätä. Lepää nyt. Joku nyt, et saat jaksa taivassa valvoa.
Jeesus, mutta hei, Efesolaiskirjeestä. Muutama kohta, ja sitten vielä tota noin. No voi, että tässä koko Raamattu lukee yhtä näin. Efesolaiskirje 1. Jakeesta 15, mä otan vähän pitemmän kohdan. Tähän näin, että sieltä tulee tietty kokonaisuus. Sen tähden, kun kuulin siitä uskosta, joka teillä on Herrassa Jeesuksessa ja teidän rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan, en minäkään lakkaa kiittämästä teidän tähtenne, kun muistelen teitä rukouksissani. Anoen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessa. Ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissä, siis meissä. Ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme. Sen hänen väkivyytensä voiman vaikutuksen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa, kun hän herätti hänet kuolleista, asetti hänet oikealle puolellensa taivaissa. Korkeammalle kaikkia hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, mikä mainitaan, ei ainoastaan tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Ja kaikki hän on asettanut hänen jalkansa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikki kaikessa täyttää. Tämä on tämä valtava kokonaisuus. Jeesus on päämä, siitä jo puhuikin, ja molemmissa kroppa, molemmissa ruumissa. Ja Jumalan se kirkkaus täyttää sekä pään että koko tämän temppelin, koko tämän kropan, tämän ruuun. Ja tämä sama pyhän hengen voima, joka vaikutti Jeesuksen ylösnousemuksessa, on meissä. Tämä sama voima oli muuten myöskin, kun joku Lasarus herätettiin kuolleista. Lasarus oli siis 4. päivää haudassa, eikö niin? Miksi 4. päivää? Miksi 2 päivää, 3 päivää? Miksi Jeesus antoi sen olla 4 päivää haudassa? Niin, juutalaisen ajattelun mukaan 4. päivänä ihminen oli niin kuin totaalisesti kaput. Saako mädäntyä, saako haista. Eli Jeesus rauhassa odotus antaa Lasaruksen nyt sitten mädäntyä ihan vapaasti ja rauhassa. Niin kuin juutalaisen ajattelun mukaan 4. päivänä ihminen on totaalisesti pois maailmasta. Joka on niin kuin todellinen ihminen. Jos Lasarus on herätetty kuolleen 1. päivän iltana tai 2. päivänä, niin se ei olisi ollut niin suuri ihme, kun 4. päivänä Jeesus huutaa, Lasarus, tule ulos. Kuuleeko kuollut? Ei tietenkään kuollut mitään kuulee. Tai Jeesukselta niin kuin valtava uskon ele, hän huutaa Lasarukset, tule ulos. Ja vierittäkää kivihaudan suuntaan, Lasarus tulee täysin ehjänä, täysin elävänä, ei haisemana eikä mädäntynä. Pyhä Hengen voima vaikutti. Ja tämä sama Pyhä Henki on sinussa. Amen. Mieti vähän aikaa. Jos sinulla on tällä mitään tekemistä, niin mieti vähän aikaa, mitä merkitsee Pyhä Henki on minussa. Ja minä olen Pyhän Hengen temppeli. Siitä taisi eilen puhua. Siis seurakuntana me ollaan niin kuin kokonaisuutena se iso temppeli. Mutta me ollaan myöskin sellaisia pikkutemppeleitä. Niin Pyhä Henki on sinussa. Ei voi olla suurempaa voimaa kuin Pyhä Henki. Ei voi olla iankaikkisempaa voimaa kuin Pyhä Henki. Jos hän herätti Lasaruksen 4. päivänä haudassa, jos hän herätti Jeesuksen 3. päivänä, jos hän on sinussa, niin mitä enää valittu? Ja kuitenkin, kyllä mäkin joskus vähän nurisin, että Herra, nyt ei mene kaikki ihan putkeen, että saisi olla vähän enemmän jotakin. Herra sanoi, etkö sä muista? Pyhä Henki on sinussa. Älä valita. Älä ole surullinen. Älä ole pettynyt. Vaan nauti siitä. Iloitse siitä, että Pyhä Henki täyttää sinun joka solusen. Ja kun Pyhä Henki täyttää sinun ihan joka ainoan solusen. Siinä on rauha. Siinä on voima. Siinä on ilo. Se on voiman, rakkauden ja raittiuden, terveen harkinnan henki. Ota vastaan. Anna niin kuin, tämä on se virta. Tämä on se voimavirta. Tämä on se sinne, kuka volttimääriä lasketa, kun Pyhä Henki voimavirta. Se sama voimavirta, joka oli paratiisissa, joka oli Hesekielin temppelin kuvassa, joka on siellä tulevassa paratiisissa. Se sama virta
on elävän veden virta, joka juoksee sinusta. No minkä takia se juoksee sinusta? Eikö se nyt ole se vellosta mahassa jossakin niin kuin hapantunut kahvi? Ei tietenkään se sillä tavalla vello mahatautisen kohdalla, vaan se juoksee sinusta ulospäin. Miksi? Miksi virrat juoksee minusta ulospäin? Jotta muutkin ihmiset saisivat kosketuksensa. Ja kun sä mietit, mennään taaksepäin, mitä aion sanoa. Kuinka moni teistä on käynyt ulkomailla katsomassa hienoja katedraaleja? Kölnin katedraalia ja Helsingin tuomiokirkkoa, no Turun tuomiokirkkoa, sieltä käyt joka päivä ihailemassa tietenkin. Tai ainakin silloin tällöin. Mä en täältä komeita temppeitä, ne on komeita kirkkoja, vaan mä olen pullon kanssa. Ja ne on maamerkkejä, eikö niin? Et usein turistimme mietitään, että ahaa, se on siis sen kirkon vieressä. Katsotaan kartalla, missä se on. Nämä kirkot, nämä katedraalit jäävät varjoon sun rinnalla. Sinä olet se ihme. Sinä olet ihme. Me olemme Jumalan tekoa. Ja kreikan kielessä se, että me olemme Jumalan tekoa, siinä käytetään sanaa poiema. Josta tulee englannin sana poem, eli runo. Ja vapaasti tulkittuna tuo voidaan kääntää se, että me olemme Jumalan lyriikkaa. Ajattele. Sinä olet Jumalan runoutta. Jumalan lyyrinen vastaus maailman hätään. Miksi? Koska Pyhä Henki on sinussa. Ja kun sä mietit, millä tavalla Jumala on tämän temppelin rakentanut, ja mitä eroa sinulla ja Turun tuomiokirkolla on. Oletko koskaan miettinyt, mitä eroa on Turun tuomiokirkolla ja sinulla? Mieti joskus. Mene sinne sinne kirkon portaalle tai tuolle. Katsot sitä tuomiokirkkoa oikein, mietit, mitä on se kirkko ja mitä olet sinä ja mitä eroa teissä on. No kirkko on suurempi kuin sinä, eikö niin? Se on kovempi kuin sinä, eikö niin? Se on ihmisen rakentama, me ollaan Jumalan rakentamia. Nyt vielä, tämä ei vielä vastaa kysymykseen, mitä eroa on. Puhuuko tuomiokirkko? Ajatteleeko tuomiokirkko? Tunteeko tuomiokirkko? Käveleekö tuomiokirkko? Eikö olisi mahtavaa, jos huomenna tuomiokirkko olisikin kävellyt Turun linnan pihalla? Hei, missä se kirkko on? Missä se kävelyt on? No, tämä on simppeliä juttua, mutta tämä on aika nerokasta Jumalalta, että hän rakensi ihmisen, joka ajattelee, kokee, tuntee, ihmettelee, nauraa, kävelee, puhuu, on looginen tai ei-looginen, mitä tahansa. Tietysti, kuinka huikea on se, mitä Jumala on luonut. Ja mieti tämmöisiä detaljeja sun elämässä. Kuinka moni teistä puhuu suomea? Kuinka moni teistä puhuu ruotsia? Entäs englantia? Entäs saksaa? Entäs venäjää? Entäs kiinaa? Eli mulla tuli jo 30 kieltä, mitä en mä sujuvasti puhu kaikkilla näillä, mutta tuli jollakin tavalla toimeen. Miten on mahdollista? Simultaanitulkkaus. Olette sitten kuunnellut, se on loistava tulkki, joka toinen. Yksinen puhuu koko ajan, niin kuin jenkin puhuu koko ajan suulasti ja vuolaasti ja värikkäästi. Niin joku loistava suomalainen, tiedän muutamia suomalaisia, niin koko ajan tulkkaa sen suomeksi. Yhtä sujuvasti. Tekeekö Turun tuomiokirkko tätä? Ei todellakaan, miksei. Se on pelkkää kiveä. Se on ihmisen rakennut, kun Jumala loi ihmisen. Hän kuulee ja hän puhuu saman tien. Ja varsinkin, juu, palvoo ja ylistää ja kokee ja tuntee ja naiset varsinkin. Tehän pystytte ajattelemaan ja puhumaan yhtä aikaa. Meidän miehille, että ajattelemme ja puhuminen tapahtuu vähän eri aikaa. Tässäkö Jumala oma viisautensa, miksi näin se menee? Niin nämä on se simppeliä kuvia siitä, miten me olemme se Jumalan poiema, se poem, se runous, se lyriikka, se taideteos. Ja jälleen kerran palataan tähän, mitä Kalle sanoi eilen tänäkin sen mainoksen esiin sitä, että kun katsot peiliin, mitä sä näet? Sä näet Jumalan runouden, Jumalan ihmeen itsessäsi. Ja sen jälkeen sä arvostat itseäsi ihan eri tavalla. Ja kun sä alat arvostaa itseäsi, sen jälkeen sä arvostat myöskin sun naapureita, koska nekin on ihmeitä. Eli kukaan ihminen, vaikka se olisi vakaas, kuka umpi humalassa tuolla aurajan varrella hukkumaisillaan, niin ei hän ole saastaa.
Hän on ihminen, Jumalan luoma ihme. Ja sä rakastat tätä Jumalan luomaa ihme. Vaikka se kiroistut syntää helvettiä, että läpi kirti minusta, mä haluan maata täällä omalla. Mitä oikeutta tulla mun pelastamaan, kun sä rakastat sitä. Tämä on se Jeesuksen rakkaus, joka niin hän niin kuin pistää sen rakkauden tullaan. Tämä pyhä hengen virta on myöskin rakkauden virta. Sä et ole enää rakastamatta ihmisiä. Ja tämä on sitten se seurakunnan todistus Jeesuksesta. Ennen tai nyt. Ennen hän vihasi, nyt hän rakastaa. Ennen hän kiroili kaiken aikaa, nyt hän siunaa. Ennen hän löi, nyt hän silittelee päältä. Ennen hän oli paha ilman lintu, nyt hän Jumalan kirkkaalle välittelee. Olette sitten koskaan olleet sellaisessa tilanteessa, missä kaikessa rauhassa ollaan ja juodaan kahvia ja on hyvä olla. Ja yhtäkkiä siihen huoneeseen tulee sellainen ihminen, joka muuttaa ilmapiiri totaalisesti. Kaikki kylmenee. Tässä on puistattavaa ollut, että hei, kahvi menee väärään kurkkuun ja pulla juttu hampaankoloon ja tekeville lähteä ulos. Ikävä kyllä tämmöisiä niin sanottuja pahan ilman lintuja on edelleen elossa. He eivät ole ymmärtäneet Jumalan rakkautta eikä ihmisen arvokkuutta. Heillä on kaikki on aina väärin, mikään ei ole hyvin. Politiikka on peestä ja presidentistä ei ole mihinkään ja media on aina vaan huonommasta suuntaan menee. Ja okei, onhan tässä osa tottakin, mutta siis kaikki on niin kuin manattu huonoksi ja pahaksi. Ennen oli kaikki paljon paremmin. Tiedätkö, minkä takia ennen oli kaikki paremmin? Koska me ollaan unohdettu asioita. Me ei vaan muisteta, miten ennen oli. Kyllä mä muistan, mä olin 50-luvun lapsi, tai 49 syntynyt, 49 lopulla. Niin 50-luvulla elin lapsuuttani ja ei ollut televisiota. Naapuriin tuli televisiosta, käytiin katsomassa, emme tuliko se parempi vai huonompi. Sitten haaveltiin näköpuhelimesta, olisipa mahtavaa, kun olisi näköpuhelin joskus. Nyt me nautitaan tämmöisille haaveilla. No, kuitenkin me ollaan unohdettu niin kuin monta asiaa, ja me kuvitellaan, että ennen oli kaikki paremmin. No, meidän täytyy nähdä asiat myönteisesti ja olla positiivisia, unohtamatta totta kai tosiasioita, joita täytyy meidän muuttaa. Mutta niin periaatteessa seurakunnan tehtävä on viedä tätä Jumalan ihmeellisyyttä eteenpäin ja viedä Jumalan rakkautta eteenpäin. Ja kun me lähdetään, niin me ollaan ihan käteleviä temppeleitä. Eli mun viesti nyt kaiken kaikkiaan tässä on kaiken tämän sekavuuden keskellä, että ole kätelevä pyhällä hengellä täytetty Jumalan temppeli. Tiedostossa. Eli kun sä lähdet tänä iltaan täältä, mihin tahansa menetkin, sä olet kätelevä ihme, joka liikut paikasta toiseen ja Jumalan valtakunta juoksee sun kintereillä kaiken aikaa. Ja sä vaan levität sitä eteenpäin, sitä Jumalan valtakunta, ja mä otan yhden kohdan enää. Totta kai teille voisi puhua unet ja lammet, mutta toinen Pietarin kirje, eka luku. Tääkin avautui mulle ihan varmaan vuosi pari sitten. 2 Pietari 1 jae 3 ja 4. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi. Ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsi. Että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osalliseksi. Mietin vähän tätä. Nyt vielä kyllä miettimistä ensi yöksi, että jos ette saa muuten, se on onsi. Mutta mietin, sä olet uskovana ihmisenä jumalallisesta luonnosta osallinen. Tästä käytetään nykyaikana toisenlaista nimitystä, sinussa on Jumalan DNA. Eli Jumalan persoonallisuudesta jotain on sinussa. Olkoonkin, että meillä on ne omat helmasyntimme ja virheemme, joiden kanssa kipuillaan ja Jumalan pyhäinen avulla tehdään niistä parannusta. Mutta siis meidän sisin olemuksemme on Jumalan luonnosta osallinen. Tekeekö tämä niistä ylpeitä? Ei, mutta meidän itse tuntuu myös kohinnaa. Tämä hengellinen itsetunto löytää se oman arvokkuutensa. Ja silloin
saatana saa kyytiä. Saatana ala lähtee. Jeesuksen nimessä. Sulla ei ole mitään osuutta tähän temppeliin. Sulla ei ole mitään osuutta tulla häiritsemään, kun ala lähtee. Jeesuksen nimessä. Me saadaan se oma oikea identiteetti, jonka jälkeen meille tulee oikea auktoriteetti. Ja Jumala pystyy käyttämään meitä oman valtakuntansa eteenpäin viemiseksi. Ja tämä on yksi taas niitä mahtavia juttuja, johon liittyy sellainenkin asia, että josta Paavali Korintin seurakunnan kirjoittaa, että Jumalan pyhä henki tutkii Jumalan salaisuudet. Minkä takia? Ilmoittaakseen ne meille. Eihän me voida tietää, mitä kaikkea Jumala minunkin ajattelee, mutta pyhä henki on meissä. Hän on Isän Jumalan henki, hän on Jeesuksen henki, hän on meissä. Ja hän penkoo niitä Jumalan aarrearkkuja ja Jumalan salaisuuksia ja sen, mitä me tarvitsemme tietää, ilmaisee meitä. Ja tällä tavalla varustaa meidät, niin kuin, että ei me ole kukaan mitenkään asettomia ihmisiä. Eli tämän illan jälkeen älä sano, ei minusta ole mihinkään. Vaan muista, pyhä henki tekee sinusta sen Jumalan aseen. Vaikka meistä syntiin langenneena ei välttämättä olisikaan mihinkään, mutta me ollaan tehty parannus ja uudestikin synnytty. Ja pyhä henki täyttää meidät, niin Jumala meidän kautta me vie Jumalan valtakuntaa eteenpäin. Ja silloin me jatkamme Jeesuksen tekoja.